Terveisiä rakennustarkastuspäiviltä Suomen Turusta. Täällä keskustellaan muun muassa sisäilmaongelmista, jotka altistavat Suomessa erittäin paljon ihmisiä. Arvioita oli, että näistä kärsijöistä julkisissa rakennuksissa on noin yli 300 000 ja puolestaan asunnoissa altistuu erilaisille ongelmille noin 500 000 henkilöä Suomessa. Arvio siitä, kuinka paljon tämä korjaaminen eli korjausvelka tarkoittaa euroissa, on jonkun arvion mukaan 50 miljardia euroa. Tästä voi päätellä, kuinka oleellinen kysymys tämän hoitaminen olisi Suomessa ja paljonko se vaatisi työtä, jotta ongelmat saataisiin korjattua. Yhtenä tällaisena ongelmakohtana Helsingissä on muun muassa kaasukello, jonne ollaan tuomassa nuoria ja muusikoita tilaan, jossa rakennus on itsessään hyvin myrkyllinen. Minun mielestäni tämä päätös tulisi purkaa ja etsiä näille henkilöille uusi parempi kohde.